seuraavaksi me pyydetään itse pääpiru lavalle, eli Pekka Noponen. On muuten mukava, kun ei saa ajaa vettä tällä hetkellä. Ja sellainen homma, jos siellä on kaikilla vähän kylmä, niin nyt kannattaa ottaa siitä vieruskaverista kiinni ja pitää vähän kädestä. Ja te kaikki tiedätte tämän biisin, kun tää lähtee tästä soljuun, niin kärtsit vetään kaikki. Niin, että kuuluu Seinäjoelle asti. Ovet kiinni, jää Dallas pulla vielä.